Joo, nyt mä ehkä saan tämän videon toivottavasti tehtyä ja nyt lähdetään hakemaan pakettia postista DHL-pisteellä tuolta lentokentän vierestä. Eli pikku unboxaus tulossa. Olin näköjään pissapoika päässyt loppumaan. Älkää päästäkö tämmöinen kenellä, on ihan hirveä loskakurakeli menossa. Se on ikävää, jos ei näe mitään tuulilasista tuolla tiellä ja tosi vaarallista muitakin kohtaa. Tiedättekö mikä Teslassa tai no muissakin automerkeissä varmaan ärsyttää, mutta jostain syystä ne autot, niin kun ne haluu grillaa mun jalat. Mulla on talvikengät jalassa ja talvella tietenkin, niin se tulee ihan törkeen kuumaa ilmaa tonne suoraan jalkoihin ja ohkaavaa kuumaa jalkateriin ja tuntuu vaan tosi epämiellyttävältä. Ei tää on tuo kauhean ruuhka. Onhan se kiva, ei oo saada lämpimäksi jalat, mutta olisi se myös kiva, että ei puhaltaisi jotain 50 asteista ilmaa tonne jaloille ja sit sulla on kengät ihan tulikuumat, kun sä meet tonne ulos kävelee ja ei voi olla hyvää yhdistelmä. No mut joo, käydään tossa kaupassa vielä nopein. Paketti on saapunut. Ei ku suoraan vaan avaamaan. Oho. Tälle ei käytä lapset sitten puukkoa. Mä oon puuseppä koulutukselta, niin mä saan varoa. Kuuluiset viimeiset sanat. Sitten tää tippuu lattialle. Aha. Se viitis, kun mä luulin, että se oikeesti juota vaan sisällä. Mutta on tyhjä. Se menee hyllylle. Voitais jotain juotavaa tarjolla sit varmaan jollekin vieraille joskus. Jos mulla kävis vieraita. Mulla oli vielä pari muutakin tuotetta postissa, mutta ne ei ollu jostain syystä tullut samaan aikaan tilasin, mutta ei ollu saavunut vielä. Kaipa voin perustella jollain harrastuksella. Ei kun toi ei puuttu vielä.